Jaha, terve vaan. Pyhää ua. Täytä 124 vaihto öljyt. Öljyt vaihto 124. Akka huuta. Panoppas kiinni se. Sammuhan nyt. 760 000. Minä olen 10 000 välle ajan. 600 kilometriä kohta yli, kohta leikkuu kiinni. Koko veheni leikkuu. Cut off. Fuck off. Tuo sitten. Imu vaihto. Imu. Imu vaihto. Siinä imu vaihtaja imee sivistyneet imeeksi. Pitäisikö tuo isä siihen huoltoasennetta? No perkele, kun rukkanette. Mikä on se tällä? No. Se imuvaihtaja. Katsotaanpas tuo tuolta. Imuvaihtaja. Blowjobit. Nyt pitää blowjobit. Ruuka. Lämmintä on öljy aina. Öljy. Piplikki päästä. Tuo sitten. Avaamme tuota tuon. Tosi tuohon se on. Tuon vois kyllä aukasta tuolla. Parempi ehkä aukasta tuolla. Elää kehto minulle! Biblically fast. What did you do? No,
Tää voi olla tuo varstun. Varsinaitse pitää voi olla varsinaitse. Voin tuosta pois. Varsinaitse. Suotakin mulla piti olla, jos tässä sopii voi tyyppi. Minun tyyppi, minun tyylistä. Taita viimeisiä vettä tuolla. Vettä viimeisiä. Man oilin tekemisessä teki viltteriäkin tuota man oil. Kun sinne päähän, niin kyllä se man epäilemättä näyttää. Heillä on tiivisteet ja muu. Tiivisteitä kaikki tyyni. Tuo kanssua siitä irti. Jyöri, tässä jyöri. Onpa se liimaatun onkin. Nyt se on liimaatun. Pensseliseetä. Tässä on vähän saa sitä nyhjähtämään. Tässä on nyhjä. Nyhjähtä. Mennäkö se kuorimaan myös sitä öljyä? Seiväs on siinä tuommoinen. Seippän kanssa tapaa. Paperin pian. Taittaa suotakin. Tässä vähän. Siitä nyt juhkaan. Niin kuin varoen.
Tämä laitos. Tähän pitäisi kyllä ehkä vaihtaa nämä tiivisteet porukalla. Pitäisikö vielä ihan työpöydän ääreen tämä ja vaihtaa tiivisteet. Tittarari. Ei hyvä kattu. Tuo reikä pitäisi olla auki. Pitäisi kokeilla paine ilma panna pialle ja sillä kokeilla. Reikä! Hole tsekki pitäisi olla tuo auki. Pannapa paine ilma. Hole tsekki. Voijella jo tämäkin ennen kuin se rupeaa toimimaan. Tuon sitten sisältä. Tähän pannaan vähän tuota. Se on tuota sisältä. En mene varmasti. Näin. Sekin monimutkaista tämä vehkeenkös. Tuo reikä pitäisi olla... En mä näe ainakaan käsiin puhaltamaan. Se tukkuu. Nyt lähti. Perkele, se on öljyssä nyt jo tuo... Huskukki. Se oli tukussa. Tuo on muuten mennä. Pullo siltä nyt painikin. Perkele se sylykäs. Öljyt tuohon huskun pielle saada. No nyt ihan öljyssä on saada. Tuommoiseks mä. Perkele. Öljyty ihan koko husku helvetti. Säätänä nyt. Tuota arvon, että se noin pyyhkäisi. Tää pyyhkiä pois tuolla vuotin tuolla haaja. Uhistu reita pannaan. Perkele nyt. Arvon nakka se sylykäs öljyt siihen.
No kun maastokuviot on ne. Tämä on hyvä tämä. Yhden kerran kokkeet otin tämä urkin puhdistusprei. Lähtee tämmönen öljyinen lika tässä helehdossa. Helvetti. Tyrkki. Joka kohta siivolla. Öljyytynyt koko vehi. Arvan, että se noin sylykässä jo sitä. Se oli vähän tukossa tuo. Tukossa oli tuo öljyreikä tuossa rassissa. Pitäisi olla tuon auki noissa. Nää on aina sen paineilmalla, minä olen sen tupsauttana. Paineilmalla aina tupsauttana se on. Paineilmalla. Aina lisää työtä jotta ainakin. Äkkiä ruppee vaan. Ei, pitää puhua vaikka mitä. Mitä lisää hommaa? Mulla on lisää hommaa. Enimmät lähti pois. Ihan sumutti. Sumutti ihan. Minä sumuna lähti tuo öljy. Tää kusta ja tuota. Kusein ja tuota jatketaan tuota öljyä. Seinälle lähti tuo. Pöytäliinan ihan pyhänä, niin pöytäliinan. Table liina. Mikäs laittaisi, että ei ole kun tuo iso tiivistä. Jossakin on nämä pienet nuo kanssa. No, ehkä noita ei ehkä saada ollut. Laitan tuo iso sitten. Kai sinne mikään. Samoin sitten nämä kuparirit. Rikat, niin muita ei kansa, ei ole tuota. Mietitte, pitäisikö tuossa olla sitten tuo kuparirikka. En minä laite, jos ei käsketty, ei tule paneemaan, niin en pane, ei käsketä paneemaan. Hyvällä tämä lähtöhän se. Hyvällä lähtökö se hyvää? Hyvällä on vaan paha. Siinä on jo rasvo. Penkkeli. Niin kuin varoen. Eihän siinä. Kun suoraankin niitä paikoja, niin kouhalle ja uutta öljyä sisälle. Mercedes-Benz. Mercedes-Benz. Lord, what you give me, Mercedes-Benz. My French prime Porsche, not game it can. Lord, what you give me, Mercedes-Benz. Tittara liina. Piina. Tämä on tässä ja tässä. Tämä ei ole muuta kuin tyrkätä paikoille, kouhalle.
rassiperä, rassitiski sitten. Ei sen kummempia tässä. Sen kummempia tässä ihmeempiä ole. No. Nyt sä tuut tuolla siihen reikään. No. No. Se. Tämä, kun sitä ei saa sitten sovun, teekin se nyt nuuhittekin. Niin onhan tässä iso tämä reikä. Olet senkin. Mitäs tämä pannu tuota? Saanko tämä just tämä pannu tuosta? Pitäisi se kyllä mennä sinne. Saanko sen näin menemään sinne sitten? Mennään se tietysti panna mene. Nyt on tuo puhutti. Nyt se on siellä. Mennäköhän se tiivisti muuten siihen nyt hyvästi. Reunassa se rupeaa pursumaan sieltä öljyä. Kai se nyt siellä on. Se aika napakasti kyllä siinä. Näkisin kyllä tuossa. Se ei mene tota. Tasaisesti kiristettä. Käänsi. Pane sorpit. Nyt tullut siihen aika hyvästi. Tulsesi. Mistä tursua yli. Vieläkö siellä on viimeiset tippaat siltä vielä. Se lähdetään vähän tuohon. Viimeiset tippaat sieltä. Se miten tähän tuo. Tähän. Nyt se tuli, nyt tuli tyhjä. Joo, nyt se tuli tyhjäksi. Pääse pois sieltä. Homma sattee. Katsotaanpas sitä nyt. Katsotaanpas sitä nyt. Nyt katoutta. No on tätä käyttänyt 3 tonnista. Tämä on kyllä ihan hyvä synteettinen öljy tuolla. Ei tuo syö ainakaan tätä tarvitse lisätä. Ja hyvä vahvunumerkki entisistä. Mikä sen 6 litraa, eiköhän mennä tämä ja vähän toisesta lisää. Vutsupai. Norvutsupaimi. Vähän juissia.
Minä olen tätä lisäainetta käyttänyt. En minä tiedä, onko nyt hyvä vai huono. Tossa. 3%, eli se on 6 litrasta se on. Se on 30, no se on noin 100 sen. 3 × 6, vähän reilu. Eli tuon yhden pykälän verran saisi laittaa sinne tätä. Missä kohdassa? No tuossa 1, 2, 3, 4. Kato, että öljyn määrä. Öljyvä on. Öljyvä on. Lisätä. Siihen pikkusen sop lisätä tuosta toiseen. Että mä kyllä öljyvä ei oo syönyt. Jähdytysnestettä häviää mun etenkönä. Tiputtakö vesipumppu vai mikä sitä ei oo tuona lisää. Mutta niinku neste ei tuo. No. Ei lähde. Niin lähde. Loppuutsu vai. Se on tuossa ylämerkissä ollut. Vieläkin se on vähäsen. Tähän siihen joutuu vielä lisää, kun vähän käynnistää, niin sitten että tullaan tuo suodatin täyttö. Utsupai. No nyt kun sitä käynnistä ja katso sitten tuon öljyn määrän siinä tuossa. Tiivis. Nytkin antaa valua ja katsotaan se öljy. Onko öljyä? Anni Hilaator. Katsotaan paljon. Vaijuu pikkusen, kun se ottaa suodattimen sitten.
hilata. Vähän voisi laittaa. Kiinni. Laitto kiinni, voisi vielä vähän. Sinne alkaa. Nyt sopii olla. Nyt sopii hetkinen. Helvettiinkö tuossa? No. Se voisi vähän lisätä vielä tuota. Tämmöistä jäähdytysnestettä, jos on vähän vajujaa. Vähän sen jäljää. No silloin tällöin joutuu lissemään. Rupa herjomaan. Tää tullu merkkivalosi. Vähän sen lisseen, niin sitten tulee taas lajiisa. Tuolta piti vaan painaa tuohon. Nyt piti kaikki on kiinni sinne. Yes.